Tampereen 37. kansainvälisiä lyhytelokuvajuhlia vietetään maaliskuussa 7.–11. päivä. 5 päivän ja yön ajan Tampereen täyttää suuri lyhytelokuvan juhla. Kevään värikkäin festivaali keräsi viime vuonna lähes 30 000 kävijää yhteensä noin 120 näytökseen. Ohjelmiston kulmakiviä ovat kotimainen ja kansainvälinen kilpailu sekä erikoisohjelmisto. Elokuvajuhlien kevään 2007 erikoisohjelmiston teemoja ovat Musta Afrikka, saamelaiskulttuuri sekä Puolan elokuvakoulujen parhaita teoksia. Arkiston aarteet juhlistavat Suomen elokuva-arkiston 50-vuotista taivalta. Kokoelmiin kuuluvat myös suomalaisen klassikkoelokuvaohjaajan Aki Kaurismäen sarjat. Kaurismäen töitä nähdään Tampereella 3 eri päivänä. Moi, onko teillä hetki aikaa? On. Tiedättekö mikä on Tampereen Film Festival? Joo, kyllä tiedän. En. No en tiedä. Et tiedä? Ei. Tiedän. No juu, kyllä se on tuttu varmaan useammalta. Vuosikymmeneltä jo. Viime vuosituhannelta jo. No kyllä, mä sen tiedän. 37. kertaa. Lyhytelokuva festivaali Tampereella. Kyllä mä jokseenkin tiedän. Do you know what is Tampere Film Festival? Well, that's why I'm here. Yes, I'm one of the guests. Oh, really? Do you have favorite this year? Oh, no, not yet. Onko sulla jotain suosikkia, henkilökohtaisesti suosikkia? Se Kangas Venga-ohjelmista kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Do you have any favorites in here? Not yet. I'm still looking around and I hope to see a lot of nice and very artsy movies. After all, it's all about seeing something new. Mitä? Elokuva. Mitähän on elokuva kuin Tampere? No niin, hyvä. Vieressäni seisoo Tampereen elokuvajuhlien festivaalijohtaja Jukka-Pekka Laakso. No, Jukka, mitkä fiilikset on nyt? Fiilikset on hyvät, eli festivaalit on käynnissä ja niitä on, nyt ei voi enää oikeastaan pysäyttää, kun pallo on pistetty liikkeelle. Ja suuri osa ihmisistä, joita tapaa, hymyilee ja kaiken näköistä tapahtuu koko ajan, pieniä vastoinkäymisiä, mutta kaiken kaikkiaan hommat sujuu, eli hyvät fiilikset. Mihin suuntaan sun mielestä suomalainen elokuva on menossa? Toivottavasti kaikenlaisiin suuntiin. Elokuva on kuitenkin sellainen, että siinä on hirveästi mahdollisuuksia monessakin mielessä, koska on mahdollisuuksia tehdä niin erilaisia elokuvia nykyisin teknisesti ja myöskin tietysti teemallisesti ja sisällöllisesti. Tiedätkö, kuka on Aki Kaurismäki? Aki Kaurismäki, kyllä. Jos vähänkin harrastaa elokuvaa, niin tietää, kuka on Aki Kaurismäki. Onko jotain Aki Kaurismäen elokuvaa, mikä on parempi kuin muut? Kaikki samanlaisia. Pidä huivistas kiinni, Tatiana, on kyllä hauska. It's tough to say. I think most of them are beautiful too. Difficult. This is a difficult question. I really love The Man Without a Past. I think I've seen that a dozen times or so. No, aika hyvä on niin kuin koko trilogia tai työttömyystrilogia kokonaisuudessa. Mitä mieltä olet Aki Kaurismäen elokuvista? No, Aki Kaurismäestä ja elokuvista olen sitä mieltä, että ne nyt on parasta, mitä Suomella on tarjota ulkomaille, mutta myöskin suomalaisille. Eli niissä on oikeaa kansainvälisyyttä. Onko Kaurismäen tuotanto elokuvajuhlilla tuonut teille lisää kävijöitä? Kyllä mä luulen, että jonkin verran. Aki on kuitenkin sellainen nimi, joka kiinnostaa. Että ennen kaikkea voisi sanoa paikallisia ihmisiä, jotka katsovat, että mitäs kaikkea täällä esitetään. Ja Aki on kuitenkin tunnettu nimi. Milloin suomalainen elokuva saa ensimmäisen Oscarin? Ei aavistustakaan, mutta tietyllä tavalla ei voisi vähempää kiinnostaakaan. Mutta pitää muistaa tietysti se, että suomalainen elokuva, joka voittaa tällä kilpailulla alle 30-minuuttisen sarjan, jos se on fiktio, niin se voi lähteä kilpailemaan Oscareista, eli alkaa hankkia
ikään kuin tukea elokuva-akatemian jäsenistä USA:ssa. No, kiitoksia haastattelusta ja mukavaa elokuvajuhlan jatkoa. Kiitos. Kiitos.